No niin, mennään, loverboy. Verta, hikeä, onnen kyyneleitä. Täällä tehdään vuokratöitä. Hoitoposseet, taitavaa. Tehottareen kaivataan. Swag-firma, rennot pomot. Tu messiin yhes grindataan. Mitä paskaa sä et oikein suoltanut siellä yhteissä? Miten niin? Jokke Roukka luulee, että lopputili on jokin bonus ja että se saa pitää kesäloman silloin, kun se itse haluaa. Niinhän se periaatteessa onkin. Ette taineet muistaa mainita, että se loma menee omaan piikkiin. Ja eikö ne bonukset ole kuittaus käyttämättömistä lomista? Voihan se olla, että tämä asia jäi Jokelle vähän epäselväksi. Markkinoitte, että vakipaikasta nollatuntisopparilla olisi hyvä diili. Kyllähän laitoshuoltajille aina töitä riittää. Me vaan kerrottiin Jokelle tästä. Ei se ole vielä varmaa. En mä ois susta tällaista uskonut. Niin. Niin, miten se... Hei! Iltaa, Tanja. Iltaa, Peksi. Teillä on hienot vaatteet. Ollaan menossa testaamaan se uusi kalaravintola tuossa Salen takana. Sait kuulemma iso haue viime viikonloppuna. Vai oliko se vaan kalajuttuja? Minäkö sain iso haue viime viikonloppuna? Sinä ja minä käytiin kalassa viime viikonloppuna. Meneekö päivät sekaisin? Viime viikonloppuna käytiin kalassa Jyväskylän suunnalla järvellä. Minä en ollut missään viime viikonloppuna, enkä sitä edellisenä. Johannes, älä nyt viitti, ihan tosi. Johannes on vaan hajamielinen. Minä en ole ollut kalassa sen jälkeen, kun kävin Hanneksen kanssa kalassa Iijärvellä ja en aio enää koskaan kalastaa. Se oli aivan kauhea päivä. Johannes, älä nyt juksaa. Peksi, sinä nyt valehtelet. Hyvää yötä, Tanja ja Peksi. Sanokaa sitten, oliko kala hyvää. Rakas, saanko sanoa jotain? Kauanko se on jatkunut? Sen piti olla yllätys illan päätteeksi. Se on kustomoitu. Mun piti hakea se viikonloppuna Jyväskylästä jollain tekosyyllä. Tanja Anneli Markkanen. Meetkö naimisiin mun kanssa? No mene!